Elokuussa 1939 Saksa ja Neuvostoliitto olivat sopineet niin sanotun Molotov-Ribbentrop-sopimuksen. Sen salaisessa lisäpöytäkirjassa maat olivat jakaneet väliin jäävät Itä-Euroopan alueet etupiireihin niin, että ne tunnustivat toisillensa oikeuden siihen, että jos nämä päättäisivät jollain tavalla puuttua maiden asioihin tai kehitykseen, niin toinen ei siihen sitten puuttuisi. Puolalle tämä tarkoitti traagista jakoa. Puola jaettiin Neuvostoliiton etupiiriin ja Saksan etupiiriin. Vähemmän yllättäen 1. syyskuuta 1939 toinen maailmansota sitten käynnistyi, kun Saksa hyökkäsi Puolaan. Hiukan yli 2 viikkoa myöhemmin, 17. syyskuuta, myös Puna-armeija aloitti sotatoimet marssien Puolan rajan ylitse. Kuinka tämä oikein oikeutettiin? Nimittäin tilannehan oli ollut sellainen, että Neuvostoliitolla ja Puolalla oli voimassa oleva hyökkäämättömyyssopimus, ja itse asiassa vain joitakin kuukausia aikaisemmin tilanne oli ollut sellainen, että Moskova oli tarjonnut 1 miljoonaa sotilasta Puolalle sen varalle, jos Saksa päättäisi hyökätä. Puolalaiset olivat kuitenkin kieltäytyneet tästä tarjouksesta. Perusteluna oli se, että he pelkäsivät sitä, että jos maahan päästetään 1 miljoonaa venäläistä, niin kuinka heidät sitten maasta pois saadaan. Puolahan oli noin 20 vuotta aikaisemmin kirjaimellisesti Varsovan porteilla pysäyttänyt bolshevikki-armeijan ja tosiasiallisesti sotien varmistanut itsenäisyytensä. Varsovassa pelättiin, että jos venäläiset päästetään maahan, niin näitä ei sieltä maasta pois saada. No, tästä voimme kysyä Baltian mailta, että kuinka menikään, kun venäläiset maahan päästettiin. Mutta miten ihmeessä Moskova oikein perusteli tätä hyökkäystä Puolaan, jonka kanssa sillä oli hyökkäämättömyyssopimus, ja osallistumista sotaan, joka tosiasiallisesti näytti sille, että Saksa ja Neuvostoliitto yhdessä nujertaisivat Puolan. Tässä esityksessä käy läpi sitä, että millä tavalla Neuvostoliitto propagandassaan esitti sen, että tämä hyökkäys olisi oikeutettu, kuinka Moskovan aparaatti pyrki valkopesemään tämän tosiasiallisen laittoman sodan ja tosiasiallisesti sen, että Saksan kanssa suoritettiin Puolan jako. Puolan asema oli äärimmäisen vaikea jo silloin, kun saksalaiset hyökkäsivät lännestä ja alle viikossa etenivät syvälle Puolan alueelle. Siinä vaiheessa, kun Puna-armeija liittyi sotaan 17. päivä syyskuuta, niin taisteltiin itse asiassa jo Varsovan suunnalle ja saksalaiset vaativat puolalaisten antautumista ja näytti jo melko selvälle, että kyllä tästä nyt Saksan voitonmarssi tulee. No, neuvostoliittolaiset sitten liittyivät sotaan mukaan ja siinä vaiheessa kyse olikin oikeastaan siitä, että kuinka nopeasti Puola lopullisesti romahtaa. Taistelut kuitenkin jatkuivat lokakuun 6. päivään saakka, vaikkakin laaja vastarinta oli jo sitä aikaisemmin murtunut. Saksa ja Neuvostoliitto puolestaan solmivat ystävyys- ja rajasopimuksen, joka allekirjoitettiin 28. päivä syyskuuta 1939 Moskovassa. Tässä oikealla näet itse asiassa kartan, jossa tämä raja tunnustetaan, ja siihen on puumerkkinsä laittaneet Saksan ulkoministeri Ribbentrop ja Neuvostoliiton diktaattori Josef Stalin. Eräs dokumenteista, joka kuvaa sitä, miten Neuvostoliitto oikeutti tätä sotaansa, on nootti, jonka Neuvostoliitto, tai tarkalleen ottaen Neuvostoliiton ulkoasian komissaari Molotov, osoitti Puolan Moskovan suurlähettiläälle. Se kuuluu seuraavasti. Lue sitä otteita. Puolalais-saksalainen sota on osoittanut Puolan valtion sisäisen kyvyttömyyden. 10 päivää kestäneiden sotatoimien kuluessa Puola on menettänyt kaikki teollisuusalueensa ja sivistyskeskuksensa. Varsovaa, Puolan pääkaupunkia, ei enää ole olemassa. Puolan hallitus on hajonnut eikä osoita mitään elonmerkkejä.
Tämä merkitsee sitä, että Puolan valtio ja hallitus ovat tosiasiallisesti lakanneet olemasta. Täten Neuvostoliiton ja Puolan välillä solmitut sopimukset eivät ole voimassa. Hyljettynä ja ilman johtoa Puola on tullut kaikenlaisten sattumien ja tapausten otolliseksi temmellyskentäksi, tapausten, jotka voivat olla vaaraksi Neuvostoliitolle. Siksi oltuaan täten puolueettomana Neuvostoliiton hallitus ei enää voi puolueettomasti suhtautua näihin tosiseikkoihin. Neuvostohallitus ei myöskään voi välinpitämättömyydellä suhtautua siihen, että Puolan alueella asuvat ja oman onnensa nojaan jätetyt samaa sukua olevat ukrainalaiset ja valkovenäläiset jäisivät turvattomiksi. Tällaisten olosuhteiden vallitessa neuvostohallitus on antanut puna-armeijan ylipäällystölle määräyksen antaa sotajoukoille käsky ylittää raja ja ottaa Länsi-Ukraina ja Länsi-Valko-Venäjän väestö, henki ja omaisuus suojelukseensa. Samanaikaisesti neuvostohallitus aikoo ryhtyä kaikkiin toimenpiteisiin vapauttaakseen Puolan kansan siitä onnettomasta sodasta, johon sen ymmärtämättömät johtajat olivat syösseet. Vastaanottakaa, herra suurlähettiläs, täydellinen kunnioitukseni vakuutus. Puolan Moskovan suurlähettiläälle annetun nootin ohella Neuvostoliitto avaa myöskin virallista näkökulmansa puheenvuorossa, jonka ulkoasiainkomissaari Vjatseslav Molotov piti hyökkäyspäivänä. Puheenvuoro välitettiin koko Neuvostoliiton alueelle radion kautta. Sen alkuvaiheessa Molotov selittää Neuvostoliiton näkökulmasta näitä tapahtuneita asioita, kuinka Saksa on hyökännyt lännestä ja kuinka Puolan valtio on romahtanut ja ajautunut toimintakyvyttömään tilaan ja niin edelleen. Mutta lopuksi hän jatkaa seuraavalla tavalla. Puolan luhistumisen viimeinen vaihe on lisääntyvässä määrin saanut uhkaavan luonteen Neuvostoliiton ollessa Puolan naapurina. Tästä huolimatta Neuvostoliitto viimeiseen saakka on pysynyt puolueettomana, mutta se ei voi nyt kauemmin toimettomana katsella kehityksen kulkua. Sitä paitsi ei kukaan voi pyytää Moskovan hallitukselta, että se olisi täysin välinpitämätön sen kohtalon suhteen, jonka alaisena puolalaisten sortamat Itä-Puolan valkovenäläiset ja ukrainalaiset väestöt ovat. Moskovan hallitus katsoo päinvastoin velvollisuudekseen ojentaa kätensä Länsi-Ukrainan ja läntisen Valko-Venäjän rotu- ja veriheimolaiskansoille. Venäläiset joukot ovat sen vuoksi ylittäneet tähän asti sen Neuvostoliiton ja Puolan välisen rajan ottaakseen Länsi-Ukrainan ja läntisen Valko-Venäjän väestön ja omaisuuden suojelukseensa. Neuvostoliiton hallitus on sitä paitsi aina valmis auttamaan Puolan kansaa välttämään sen hirvittävän katastrofin, johon se hallituksensa seikkailevan ja suunnattoman politiikan kautta on joutunut. Punaisella armeijalla on nyt edessään kunniakas tehtävä ja neuvostohallitus on vakuuttunut, että armeija voi tämän tehtävän suorittaa täyden kurin vallitessa. Neuvostoliiton väestöä kehotetaan tukemaan armeijaa tässä tehtävässä jokaisen kansalaisen rehellisellä ja uhrautuvaisella työllä. Hallitus ei aio julistaa mitään rajoituksia väestön elintarpeilla ja tavaroilla varustamiseksi. Koko Neuvostoliiton kansa seisoo tällä hetkellä hallituksensa takana ja voi odottaa uusia menestyksiä teollisuuden ja rauhallisen elämän aloilla. Tällaisten kansainvälisen oikeutuksen ohella sitten propagandaa suunnattiin myöskin itäisen Puolan väestölle ja tässä yhteydessä sitten tämä Puolaan hyökkääminen esitettiin toisaalta tällaisessa kommunistisessa valossa. Vasemmalla puolella on kuva, jossa ylhäällä lukee, että kutakuinkin ennen olivat asiat näin ja sitten kas näin, kuinka siinä sitten puolalainen talonpoika vapautetaan tai työväestö vapautetaan sitten aristokratia ja porvariston ikeistä. Ja toisaalta sitten tässä toisessa kuvassa näkyy, kuinka puna-armeijan sotilas pistää pistimellä Puolan kotkaa ja suojelee siinä sitten valkovenäläistä ja ukrainalaista talonpoikaa. Eli yhtä aikaa mentiin toisaalta perusteltiin tätä kansainvälistä kehitystä ja väestön suojelua ja Puolan kansansuojelua. Toisaalta sitten nähtiin tämä kommunistisen järjestelmän kauttakin tämä asia
ikään kuin ollaan tuomassa sitten sitä parempaa yhteiskuntajärjestystä, mutta myöskin vedotaan sitten tähän etniseen nationalismiin puolalaisten, valkovenäläisiin ja ukrainalaisiin itse asiassa kiistatta kohdistamaan sortoon. Siellähän oli ollut käynnissä tämän itsenäisen Puolan valtakunnassa niin puolalaistamistoimet, jotka koettiin erityisen epäoikeudenmukaisiksi nimenomaan tuolla valkovenäläisten ja ukrainalaisten alueilla, ja ukrainalaisten keskuudessa oli jo syntynyt nationalistista liikehdintää, joka tavoitteena oli itsenäisen Ukrainan pystyyn pistäminen. Mutta nämä ukrainalaiset nationalistit, hekin kyllä joutuivat sitten puna-armeijan ja neuvostojärjestelmän hampaisiin. Tällä tavalla siis Neuvostoliitto propagandassaan pyrki selittämään mustan valkoiseksi ja antamaan hyökkäykselle jonkinmoisen oikeutuksen ja saamaan tilanteen näyttämään sille, että se ei itse asiassa ollut maa, joka hyökkäsi yhdessä Saksan kanssa Puolan kimppuun ottaakseen sen, mitä oli Saksan kanssa sopinut. Mutta se, mitä sitten tuolla pohjoisempana tapahtui samoihin aikoihin ja myöhemmin, niin se kyllä kertoo siitä, että kysehän oli siitä, kuinka saksalaiset ja venäläiset jakoivat Itä-Euroopan maat, ja tämän jakosopimuksen täytäntöönpano alkoi sitten Puolasta. Kiitoksia mielenkiinnosta, laittakaa kanavan seurantaa ja tuttuun tapaan lopussa sitten näitä videoita, jotka liittyvät aiheeseen.